Ja tämän näyttelyn kolmas ja viimeinen teema on sitten tappaa unessa. Eli tässä on 12 nukkuvan kissan kuvaa. Mun oman kissan kuvia, joita mä sitten haamuilin hänen ympärillään sitten aina kun yritti nukkua. Mutta aina se melkein heräsi. Mutta kerkisin ottaa mallikuvia kuitenkin. Nukkuva kissa houkuttelee ja on aika jännä sikäli, että jos me päästään ihmisten ajatuksiin jollain tavalla käsiksi, kun he kertoo jotakin, vaikkakin vähän, niin johonkin vieraanpaanotukseen, kuten kissaan, me päästään vielä merkittävästi huonommin kiinni. Mitä kissa ajattelee, mistä se näkee unta, miten se kokee valveen ja unen välisen rajan. Tiedätte sen tunteen, kun heräät joskus keskellä yötä, etkä ihan tarkkaan tiedä, missä olet, mitä tapahtuu, kun uni ja valvemaailma sekoittuu hetkeksi aikaa niin yhteen. Se on semmoinen hyvin lyhyt hetki, semmoista epävarmuutta, kahden maailman kohtaamista. Niin